No niin, eli tämmönen tilannehan meillä on, että tässä on tää mun tietokone. Ja mä en ole nyt kovin tyytyväinen tähän mun tuuletin järjestelyyn, että tässä on semmonen juttu, että tää näytöohjaaja on niin kamalan kova ääninen. Että se on semmonen korkea pistävä ääni ja se tulee tämmöisestä vaimennetustakin kotelosta aika hyvin kyllä ulos se ääni. Ja sit kun mulla on täällä tämmösiä äärimmäisen hiljaisia tuolla on kaksi, nämä kaksi ja sitten täällä on kaksi niin tuulettimia, niin ne ei saa niinku ilmaa riittävästi kiertämään, että tää pysyisi sen verran viileämpänä, että se hiljentäisi vähän sitä huutoa. Niin jos mä ajattelin että mä ottaisin tämän virityksen tästä pois. Tää on tän kotelon mukana tullut tuuleti, niin kuin on tuokin tuolla. Laittais ne tohon eteen, ottais nuo kaksi tuolta ylältä pois ja säätäis vähän kovemmalle. Niin mä mieluummin kuuntelen kovempaa matalaa huminaa kuin kovempaa tai niinku kovaa tämmöstä korkeata ulinaa, mitä tuo päästää. Ja ei olisi varmaan pahitteeksi vähän putsata tätä kaikkea kakkaa täältä. Hyi. Vähän puhatelis se sitä rataa. Tää voi olla aika oksettavan näköinen tää. Pölysuojat, filterit, mitkä ne on ihan tukos. Siitä se lähtee. Kokeillaanpas, jos laitetaan virrat, että millaista ääntä se pitää nyt, niin voidaan sit vähän verrata. Kuunnellaan. Tässä millaista ääntä se nyt pitää. Missähän kohti tässä oli se virtanappi? Tuossa. Tommonen ääni. Mitenköhän pitkälle se muuten käynnistyy? Ei vittis turhaa. No. Olisikohan se jäänyt tohon huutaan näppistä? Pelkästään tuo jo auttaa kyllä noita pölyjä vähän putsataan, mutta tää linssi on paskanen. No ei sit saa tehdä, mutta teepäs kuitenkin. Joo. No joo, nyt mä ruppeen laittaa noita uusia tuulettimia ja laitan tonne nuo äänenvaimennukset takaisin ja katsotaan miten se ääni muuttuu ja ennen kaikkea miten ilmankierto muuttuu. Kyllä pyörii kauhu. No niin, nyt on tukittu nämä näillä äänenvaimennuspalikoilla ja tuosta on lähtenyt tuuletin, niin sitten en huomannut että tästä kylästä on lähtenyt nyt tuuletin ja tuonne on laitettu kaksi semmoista vakiotuuletinta, mitä tässä tuli mukaan, ne on vähän reippaampi vauhtisia. Tuo jätettiin, kun tuo PVM-tuuletin, sitä on hyvä säätää mieleisekseen ja vähän piti järjestellä uudestaan noita kaapeleita, kun tää ei mahu tää selkäpuoli kovin hyvin kiinni. Siinä on turhan vähän tilaa kaapeloinnille. Niin. Taisi se mennä ihan ok. Tää iso emolevyn virtakaapeli piti vetää vähän eri kautta, mutta muuten kyllä. Jos kokeillaan, että onko ääni nyt muuttunut millään lailla, niin sieltä me huomataan, että meillä on siellä. Tarkentaako? Eihän se mitään tarkentaa. No, ei se mitään. Tuo virtanappi, painetaan sitä.
Mitä hän tuohon sanoisi? Olisiko se nyt sitten niin paljon kovempi? Mutta huomaa selvästi, että tuo ei pidä mitään ääntä. Niin kuin ei nämäkään. Täältä tulee reilu humina. Tuolta noin. Tietysti rutiina tulee noista kovalevyistä, mutta kuunnellaan toiselta puolelta, saadaanko me sen parempia äänitehosteita. Sieltähän sitä niinku kuunnellaan. On aika siedettävää, eikö? Loput sitten tuokii se vai menee entisestään, niin tuleeko se tosiaan nyt noista tuulettimista? On vähän niinku matala resonaatio tuossa käynnissä. Kyllä se varmaan tulee. No joo. Tuo vaatii selvästi enemmän vauhtia, kun hyvä, että pystyy vielä melkein lukemaan tuo tekstin tuosta, mutta nyt kun siellä YouTubessa on näitä kaikennäköisiä sähkötekniikoita, niin kertokaas, että minkä takia nyt menee kyllä virta. Otapas. Otetaan vielä vähän varjoon tätä noin. Siellä on tommonen punainen valo. Siitä saa tuo kone ikään kuin käyntiin. Otan virtapiuha irti NYT nyt. Jaha, siellä on valo sammunut. Joko siellä riittää joissain komponenteissa sen verran virta, vai onko tällä joku paristo, mistä se jatkaa sitä, kun mä en näe. No, tästä ei tule kovin viihdyttävää videota tämmöisestä ihmettelystä. Nyt eletään sitä aikaa, että mä pistän sen takas pakettiin ja tonne työasemalleni ja säätelen näitä sen mukaan, että mä saan sopivan jäähytyksen sitten käyntiin. Ei mitään niin hyvää, että jotain pahaakin, kun tuossa ihmetteli, että mikä siinä on, kun 8 gigatavua vaan näkyy olevan muisti. Ensin otin, se on 4 kampaa, niin otin ensin toisen pois. Tai siis se ilmoitti, että nämä ulomaiset reijät ei mukaan olisi ollenkaan täynnä muisteja. Niin ensin otin molemmat pois. Taas 8 niin kuin pitääkin olla. Eli todensin, että se on näissä se vika. Sitten laitoin vaan toisenkin, edelleen 8. Sitten laitoin sen toiseen reikään, edelleen 8. Niin totta kai mä oletan, että se on se muistikampa rikki. No, sitten kokeilen sitä toista muistikampaa, niin se sitten toimii. Mutta mulla on sellainen epäilyttävä, niin ja sitten kun laitoin tuon toisen sitten taas takaisin, niin nyt sekin toimii. Nyt on taas 16 gigaa. Että jotenkin vähän epäilytti tuo kiinnitysmekanismi, että olikohan se siinä siivousoperaatio aikana, niin oliko ne nitkahtanut jotenkin vähän sijoiltaan jompikumpi noista, ja sitten kun yksi on sijoiltaan, niin se ei aina välttämättä toisenkaan pankki toimia. Että olisiko siinä jotain semmoista. En tiedä, mutta nyt toimii 16 gigaa. Että pitikö se vaan painaa vaan vähän syvemmällä, onko ne alun perinkin jäänyt vähän kantamaan tuolta jostain. No. Suutuspäissäni kesken käynnistyksen sammutin koneenkin, niin se nyt sitten tommoista probleemaa rupeaa etsimään, mutta eipä sillä tai mitään vikaa ole. Säikäytti kyllä, kun ei ollut kuin 8 gigaa enää pelivaraa. Toivotaan, että se nyt pysyy, tuo 16.